Me ollaan tehty seuraajalle pyöräytys ja viejälle pyöräytys, joita voi yhdistellä vapaa-valitaisella tavalla. Eli 1, 2, 3, kreppi, seuraaja, ympäri. Eli se tulee siinä viikuuseen, kanssa me tehdään tuolta suunnasta. Ja viejä voi mennä 1, 2, 3, 4, vikku, sekka. Ja mä voin yhdistellä näitä. Ensin seuraaja ympäri, sitten viejä ympäri. Esimerkiksi mä käännän näitä ympäri, niin mennään toisinpäin. Samat jutut. Vikku, sekka. Eli 1, 2, 3, seuraaja, sekka, 1, 2, 3, vikku, sekka. Yes. Sitten tehtiin käsien flikki ja seuraajan pyöräytys. Eli mä aloitan tälle, että mulla on peukalot täältä sivulta kiinni. Ja sitten mä pyöräytän pinkkurin tonne keskelle ja annan alaspäin viennin ja päästä nopeasti irti. Eli ei tarvitse viedä niitä käsiä, vaan ihan vaan heitto. Ja seuraaja nostaa kämmeen selät mieluiten yhteen. Ja sen jälkeen viejä. Me otettiin tämmönen tapa, että oikea käsi laitetaan täältä ristiin ja sieltä pyöräytetään ympäri. Ja saadaan taas ote, mikä ote halutaan. No mä näytän tälleen sivuttain, niin näkyy toi. Eli jos mä teen, mä lähden perusasennosta, mä näytän käden painoon myös 1, 2, 3, 4, vikku, sekka. 1, 2, 3, 4, vikku, sekka. 1, 2, 3, toinen suunta vielä. 1, 2, 3, vikku, sekka. 1, 2, 3 ja vikku, sekka. Sitten me tehtiin keinutusliikkeitä, jotka on enemmän sensuaalipatsattamaisia. Ja siinä me tarvitaan tämmöinen ote, että meillä on hyvä raami, molemmilta hyvä raami, molemmat kädet lavoista. Ja tähän me päästään esimerkiksi tämän flikin jälkeen mukavasti. Eli 1, 2, 3, 4, vikku, sekka. Ja täältä mä saan tämän otteen. Lähdetään siirtää paino viejän vasemmalle, mutta oikea kyynärpää lähtee tekemään kasikkoa. 1, 2, 3, 4, vikku, sekka. Eli paino siirtyy jalalta toiselle. Sitten mä menen viejän oikeita etunurkkaa kohti ja tehdään matoja kohti, pois. Eli viejää kohti ja pois. Ja kohti ja pois ja vikku, se. 8. 8 lopetus yhteen täppi, niin päästään taas täältä. Mä teen toisesta suunnasta vielä. Eli 1, 2, 3, kädet tänne lavoille. 1, 2, 3, vikku, sekka, kohti ja pois ja vikku, sekka. 1, 2, 3, vikku, sekka. Mä käännän vielä ympäri, vikku, sekka. Sitten me kädettiin toi seuraaja tähän viejän eteen. Mä astun eteen ja heitän käden ilmaan. 1, 2, 3. Saadaan seuraaja vie oikean kyljen puolelle. Laitetaan oikea käsi tähän tämän luun yläpuolelle ja seuraaja laittaa oman kätensä siihen päälle ja vasen käsi tarjotaan tänne sivulle. Tässä me harjoiteltiin tekee perusaskelta sekä matoa, että voi tehdä perusaskelta, se voi tehdä matoliikettä, vikku, se ja poisto. 1, 2, 3, preppi, 2 pyöräytystä. Käsi niskan taakse ja sitten päästään pois. Noin. Näytän toisesta suunnasta nämä askeleet. Mä teen perusaskeleen. 1, 2, 3, 4, vikku, sekka. Käden heitto kääntö. Mä teen vaikka madon vielä. 1, 2, 3, vikku, sekka. Perusaskel 3, vikku, sekka. Ja 1, 2, 3. Preppi pyörii, sekka ja sieltä saadaan kiinni.